Tänään oli Kaapo-Queen ja äiti ja isä olivat kutsuneet kaikki Kaapon ystävät Kaapon juhliin. Saisinko matoja? Ei vielä, Kaapo. Ei sitten. Mitä väriä käytettäisiin? Oranssia. Kurkkuat on oransseja, äiti. Totta, Kaapo. Minä teen ihan valtavan suuren Älä purista liian kovaa, Kaapo. Ups, anteeksi, äiti. Hirtään sinun, Kaapo. Kaapo löysi Roosan ja isän koristelemasta olohuonet Kaapon juhlaa varten. Kaapo. It was at this moment that Nathan knew. He f***ed up. Mitäs tykkäät koristeista? Onko tarpeeksi ihanneksia ja Vihreä porkkanaa? Mitä? Yhtäkkiä Kaapo huomasi, että kaikki aavekoristeet huomasi, että Kaapo halusi Queen. Kaikki Kaapon ystävät olivat saapuneet Kaapon juhliin. Häntä paska! Okei kaikki, nyt Kaapo. Kaapo ei halunnut mutta hän halusi palkinnon. Hei, kuka sammutti valot? Tulkaa lapsoset kyytiin. Minkä takia? Mulla on paljon karkkia. Jee, me tullaan! Mulla on paljon karkkia. Kaapo ei paljastanut, että hän oli salaa toivonut Queen. Ollaan sammakoita. Ollaan sammakoita. Okei. 1, 2. Muutama risu, perkele! Kaapo halusi heittää keppejä. Muutama risu!